Koivuranta torniin. Toki Koivurannalla ja Ryynäsellä vielä niin vähän ikää, että kausia ja tulevaisuutta riittää. Turha tulevaisuuden uskoa, vaan sitten valetaan näihin nuoriin urheilijoihin, jotka ovat jo nuorella iällä saavuttaneet paljon. Tämä kausi ei ollut tietenkään maailmancupin voittajalle paras mahdollinen. Ja hyvä hyppy tulee Koivurannankin päätöskilpailuun. Ei mitään valittamista. Hieman tekniikkavirhettä siinä tietysti vielä on ja hyppy kulkee tuonne oikealle puolelle, mutta 131,5 metriä. 2 hyppääjää suomalaista 130 metrin päälle. Gruberilla 130 metrinen, mutta Ryynänen ja Koivuranta reilusti päälle 130 metrin. Tästä suorituksesta Livland antaa 18,5. 18,5 tulee 4 kertaa, kerran 18 ja Koivuranta kakkostilalle. Suomalaisilla kaksoisjohto kauden päätöskilpailussa mäkiosuudella. 9